tulen takaisin. Odotan. Annetaan itto koko Euroopalle. Selvittämättä me askeloin naapurin kanssa tällä. Jätä se sellaisilta hitonkaan arvo. Milloin pettää männä, milloin asiat ei ollut täällä kuolemassa me ollaan. Kalinka, Kalinka, Kalinka maja. Kalinka, Kalinka, Kalinka maja. Satu jaakana, malinka, malinka maja. Kaikki on lopussa. Niin kerta kaikkiaan kuin voi. Se, joka vielä juoksee, asemiin! Nyt minun raskaana oleva joukko leikkaa itse ruista kannakseni.